Ihmemaassa ei ole kaikki kohdallaan. He's grown darker, less dafter. Pelastaakseen ystävänsä. Bring my family back to me. Liisan täytyy vain. Borrow the kronosfäärin. Travel back in time to Horan Vendish Day. Save the Hatter's family from being killed and thereby save the Hatter. What could go wrong? Liisan seikkailut peilimaailmassa. Nyt Viasat Filmillä.